Morjesta, morjesta. No niin, ja sitten GoPro päätti, että eipäs kuvata enempää. Mä olin tässä selittämässä justiinsa, eli mikä juttu. Eli Suomen Land Cruiser Klubi tuli meille pikkujoulusafarille. Tämmönen makkaranpaisto, safari, kevyt lepponen, pikkuajelu tuo metsässä. Kun meillä on ollut aikaisemmin tämmöstä maastoautosafaritoimintaa, mun isäni järjesti semmosia parikymmentä vuotta. Ja niistä on sitten reitit vielä osa semmosia, että niitä pystyy vielä autolla ajaan. Niin käydään sitten ajelemassa pikku pätkä tuolla metsässä. Ja sitten kun sulle tulee vähän ikää vielä, niin näkee jotain. Siinä on muuten Ismosin kirjassa tämä Samkiukaan. Kormittava. Ajaa. Se on helppo monituoda sieltä. Ei ihan muuta. Tämäkin melkein. Ajaa. Tämä jaksa määrä. Ja naakoo 15. Joo. On se hyvä, mutta niin se kuuluu määrä, niin siellä joku kantamaan. Joo, tuolla toimii. Niin... Antaa sinne saatanan matka. Niin, on. Mulla on mökillä visa, niin se on kuoltu tii tai kolme varttia. Pesällinen ja se on kuoltu. Toi on. Tarvii. Yksi saula on 4 porukalla. Joo. Kuitenkin sen verran vastaus. Hallo! Kanava 14, Faaro Matti. Kello on puhelin. Ajoneuvo on nousu. Ajoneuvo on nousu, hyvä. Jätetään tää tähän. Mietin, että olisiko ottanut dronen mukaan, mutta se olisi mennyt ehkä vähän pikkaisesti. Ihan kuin jotain puuttuis. Katu paine.
mikki pääs mäen päälle. No niin, pieni mäenkinkama tässä. Katsotaan kuinka pojat pääsee. Vähän tämmöstä räpäskää tullu, niin kaikki paikat ihan limasia. Sieltä tulee klubin puheenjohtaja ensimmäisenä. Tilanne nopeus kun on oikee, niin kyllähän se nousee. No siinä yritettiin hiippailla. Ei ollut lukot päällä. Tässä Toyotan suorassa kutosessa vaan on nätti ääni molemmissa, uudemmassa ja vanhemmassa. Tuliko kattopaneeli alas? Niin, tuleehan se loppuletkakin sieltä. Pikku hiljaa valuu.
niin, taas on letka kasas. Ei kun meno jatkuu. Tuolta tänne päin, varsinkin jos on suojakelipalvelu. Joo, oon joskus Nurmisen tonne vetänyt tonne. Joo, ja tässä on vinssaa kyllä Savonin asiakkaiden kanssa. Joo. Se ei näytä pahalta, mutta se on yllättävän veemäinen. Talvella. Hivuksissa silloin, kun siinä oli suora akseli, niin tein sellaisen pulkanen kalli niin akselissa tällä edespäin.
reissu se. Jätkät lähti rantasaunalle saunoon ja syömään pikkujouluruokaa. Eli jouluruokaa. Joo. Eipä tossa nyt kummosia rypämisiä ollut. Se oli vähän tommonen pappasafari. Tai makkaranpaistosafari, miksikä sitten nyt haluaa sanoa, mutta ihan lepposta tommosta lauantai-päivän viettoa. Eipä mulla varmaan tässä tän kummempaa, niin katellaan sitten ensi kerralla. Se on moro.